kun mä en päässyt mun alkuperäiseen tökkipaikkaan, niin mulle tuli hirveät paniikit siitä, koska mä en sit päässyt sinne, niin mä lähdin kyselemään mun kavereilta, että minne ne on menossa. Niin mä sain sitten tietää siitä, että hän menee Espoon teatteriin, Espoon kaupungin teatteriin. Ja sitten, koska mulla on sukulaisia, jotka työskentelee just tällä alalla, ja sitten niin kun muakin vähän kiinnosti sen, niin sitten mä ajattelin, että se olisi tosi hyvä tulla tänne myös. Meidän pitää auttaa noita meidän teatterissa kävijöitä löytämään itse teatterille, koska niin kuin tässä nyt Tapiolan seudulla on tosi paljon näitä tietöitä ja tai just tätä kauppakeskuksen rakentamista, niin sitten täällä on tosi paljon muuttuu koko ajan nämä reitit. Meidät on laitettu laittamaan niin kuin kylttejä tai tehdä jonkinlainen video tai jo nettisivuille tehdä jotain, että ihmiset löytäisi helpommin. Mä oon ainakin tosi paljon tykännyt tästä kahden viikon tetistä täällä Espoon kaupungin teatterilla, koska just tää aihe on tai niinku paikka on semmonen, joka niinku kiinnostaa itseä. Ja sitten just nämä tehtävät on ollut tosi monipuolisia, että niinku ei ole tullut tyylisiä hetkiä ja sitten työntekijät täällä on tosi mukavia. Vaikka on luovassa ympäristössä, niin sun ei tarvi olla koko ajan niinku näyttämöllä, niin sit sä harkitsemaan, että no, jos ei nyt haluaisi näytellä, niin kyllä mä silti voisin tehdä täällä jotain niin kuin, että ei, niin kuin ohjaajan töitä, valottajan töitä, niin kuin lavastajan töitä, niin kuin tosi paljon erilaista, niin kuin, mitä voisi tehdä täällä. Näyttelijänä varmaan täällä on tosi kiva olla, just kun tämä niin kuin työryhmä ottaa tosi hyvin vastaan. Ota rauhassa. Täällä on mukavia ihmisiä ja se ei haittaa, jos niiltä kysyy jotain. Just sille, että on vaan oma itsensä ja on hyvä asenne tähän niin kuin tehtäviin ja silleen, että on mukava, niin oma-aloitteinen ja niin kuin on mukava toisille, niin kyllä siitä hyvä tulee. Pitkälle.